Heippa ihanat örvelyt Indika ja Vestaratista. Tässä olisi tällainen ajaton viesti. Eli milloin tahansa sä tän näet, onko tämä julkaisupäivänä 2 viikon päästä vai 2 vuosikymmenen päästä, niin tämä on sulle silloin oikea aika näille viesteille. Ja tämä on kaikille elementeille ja merkeille yhteinen. Ota se, mikä resonoi, ja tämän lopuksi tiedät, mitkä viestit on sua varten. Mä yritän katsoa nyt pelkästään orakkeleista. Te, ketkä olette mua mulkollut jonkun aikaa, te tiedätte, miten surkeasti mä monesti epäonnistun siinä. Mä vaan niin kuin silleen tärisevin käsin aina haparoin sinne tarot pakkaa kohti, mutta kokeillaan. Eli ajatonta viestiä. Mitä viestejä täältä tulee? Katsotaan tästä Earth Magic -pakasta perkele. Ihan tähän alkuun. Mitä viestejä on mun örvelöille, murusille? Mitä viestejä, mistä pitää kuulla mun kautta? Antakaa mulle siltä, että katsotaan, että näyttää sekä sukupuolivälistä viestejä. Nämä on mun örvelöille tarkoitettu. Sieltä. Island ja solitude, eli niin kuin yksinäisyys. Ei yksinäisyys, mutta no, yksin olla. Muuta lähtee ääni. Mulkoillaan se täältä. Tämmöinen kaunis. Kaunis. Saari. Saari. Ei. Ja hänen viesti on, sinun tarvitsee ottaa aikaa viettääksesi yksin, mieluiten hiljaisuudessa. Vietä tämä aika aamulla, iltapäivällä tai jopa kokonainen päivä aivan itseksesi, täysin ilman suunnitelmia ja muita velvollisuuksia. Jatkuva aistiesi pommitus, joka johtuu melusta tai vain sosiaalisesta intensiivisyydestä, jättää sinut tietynlaiseen hälytystilaan paljon pitemmäksi aikaa, kun sen täytyy. Miljoonien ihmisen huolten ja pelkojen värähdykset maailman läpi voivat vyöryä sun ylitsesi ja suuresti vaikuttaa siihen, jos sinä et kunnioita omia tarpeitasi ja vetäydy omaan seuraasi ajoittain. Kun sinä olet vetäytynyt näiden itserakentamiesi suojamuurien taakse nauttimaan hiljaisesta rauhallisuudesta yksin, se tulee palvelemaan sinua parhaiten. Jos sinä vain yksinkertaisesti tarkkailet omia ajatuksiasi ja tuntemuksiasi, jotka kulkevat sinun lävitsesi. Erityisesti, jos nuo tuntemukset tai ajatukset on jotain, mitkä aiheuttaa sun sydämen sykkeen nousemista tai pinnallisempaa hengitystä, eli jonkinlaista stressiä. Muista, että tämä vetäytyminen täytyy tulla valinnasta. Sen täytyy olla valinta. Sen ei täydy tai pidä tulla pelosta. Kun sinä päätät viettää aikaa itseksesi yksinäisyydessä, sinä valitset jälleen kerran löytää yhteyden siihen, kuka sinä todella olet. Eli vietä aikaa itseksesi. Yksi aamu, yksi iltapäivä, jopa kokonainen päivä. Mieluiten nimenomaan hiljaisuudessa. Ei radioa, ei telkkaria, ei mitään. Sammuta tää mun helkkarin tulkintakin, jos nyt on sulla semmonen, pistä pois. Keskity niihin omiin ajatuksiin, tarkkaile tai nimenomaan tarkkaile ja anna niitten tulla ja ajelehtia. Saarilla oli viesti. Mulkoillaan seuraava orakkeli, Shapeshifters. Mitä viestejä tulee sieltä?
Mitä viestejä mun örvelöille, rakkaille? Jättäkää mua kanavana välittää viestejä, millaisena minä olen tarkoittanut. Ohjausta, apua ja viestejä. Jos se et ole sinä, niin joku muu sun lähellä saattaa kaivata tätä tällaista vetäytymistä, että pystyy vaan uudelleen lataamaan sieltä jotain, löytämään sen oman keskuksen. Artemis of the Forest, now you are independent and free. Now you are independent and free. Se on itsenäinen ja vapaa. Tässäkin on tätä tämmöistä vuoren, mikä helvetin vuori, saaren fiilistä, eiks niin? Sinä olet itsenäinen ja vapaa. Mitä se sanoo? Ja, tässä on vähän samankaltaista viestiä. Nyt on sulle aika, heijastaan. Nyt on sulle aika palata takaisin niin kuin perusjuttuihin. Testata itseäsi luonnon vaatimuksia vastaan tai luonnon haasteita vastaan. Kulkea hetki ilman luxuries, eli luksustuotteita. Ja tätä kaikkea tukea, mitä sä uskot, että sä tarvitset selviytyäksesi. Sinä olet aikeissa tehdä suuren löydön, että sinä pystyt pitämään huolta itsestäsi ja pysymään silti aitona, lempeänä ja valppaana ja villinä ja vapaana kuin Artemis itse. Artemishan on tämä upea jumalatar. Sinun täytyy napata hopeiset nuolet ja hopeinen jousi tämän metsästäjättären. Pidä ne puhtaana ja terävinä. Älä hukkaa yhtäkään. Ja tarkkaile ympäristöäsi tietääksesi, mitä sinun tulee tehdä seuraavaksi. Sinun aistisi ja sinun tietoutesi metsästä pitää sinut elossa. Sinun täytyy tunnistaa kaikki perustavanlaatuiset asiat sinun elämässäsi. Ota selvää, kuka tai mikä nämä perustavanlaatuiset asiat sinun elämässäsi tuottaa tai ylläpitää. Ja ota askeleita kultivoidaksesi noita ihmissuhteita ja suhteita yleensäkin. Vesi, ruoka, suoja, parantuminen. Sinusta tulee kaikkien aikojen metsästäjätär, tai no metsästäjä sukupuolesta riippumatta ihan totta kai. Ja tämä on voimaannuttavaa ja hyvin vapauttavaa. Kun tämä on tehty, sinä tulet olemaan suojeltu ja sinusta tullaan pitävään huolta. Täydellisen suojelijan ja ylläpitäjän puolesta, joka on inspiroitunut ja ilahtunut sinun itsenäisyydestäsi ja voimastasi. Eli onko joku lähdössä nyt jonnekin? Älkää vielä. Okei. Mä kuvaan tätä tästä tälleen hyvin alkukeväästä. Lumet on vielä maassa. Älkää vielä menkö luontoon, mutta tänä helvetti menkää, jos siltä tuntuu. Mutta siis tulee semmoista fiilistä. Onko joku lähdössä oikeasti? Joku saattaa lähteä viettämään aikaa telttailemaan jonnekin mökille tai jotain niin kuin luontoon. Jotain tämmöistä fiilistä. Onko jollakin noussut pintaan tällaisia ajatuksia, että tämmöistä intiaanielämää luonnon armoilla, luonnon ehdoilla olemista, että karsitaan niitä semmoista tarpeellista turhuutta sieltä, mitä me ei oikeasti ehkä välttämättä tarvita tai mitä me luullaan, että me tarvitaan. Ja tutkitaan sitten näitä, niin kuin näitä perusjuttuja sieltä, että miten
vähän se loppujen lopuksi on se, mitä me tarvitaan. Niin kuin täälläkin sanottiin, ruoka, suoja, vesi, huolenpito, suoja, tämä parantuminen. Että mikä näitä meille ylläpitää ja miten me voidaan vielä hioa näitä yhteyksiä ja suhteita näihin asioihin. Tämmöinen paluu luontoon fiilis nyt on näissä molemmissa, eiks niin? Vahva paluu luonto. Joku saattaa olla oikeasti menossa. Heitä ne jäi pakan pohjalle desert. Eli aavikko. Meillä täällä näillä leveyksillä ei ihan hirveästi tommosia kuumia aavikoita luonnollisesti ole. Mutta joku semmoinen into the wildness fiilis tästä tulee. Tulee nyt kuitenkin. Ja katsotaan sitten Moonology Manifestations pakasta. Mitä viestejä? Murusille, örvelöille. Aha. No me otetaan se, mikä jäi pöydälle. Täysikuu, eikä oo. Viimeinen kuun neljännes. Kun viimeinen neljännes ravussa? Take a breather, eli semmoinen niin kuin siis hengähdystauko. Täällä nyt puhutaan tästä, jonkinlaisesta hengähdystauosta. Hirveästi tulee nyt viestiä hengähdystauosta. Kuu viimeinen neljännes ravussa. Ja hän kertoo täällä näin. Joskus tilanteet alkavat fiiliksellä suurella lupauksella. Mutta asiat jollakin tavalla sitten nuupahtaa tai karisee pois. Ja tämä on normaalia. Jos joku tilanne sulla on vaan laahaamassa ja kaikista asiaan kuuluvilla tai kaikki asiaan kuuluvat alkaa vaikuttaa pikkusen ärsyntyneiltä tai yliherkiltä, voi olla hyvä aika ottaa hengähdystauko. Onko tämä asia yhä sitä, mitä sä haluat? Jos tämä asia tai tilanne tuntuu lipsuvan pois susta tai sun käsistä. Se voi johtua itse epäilyksistä tai koska liian moni ihminen yrittää saada pitää oman päänsä tässä tilanteessa tai saada tehtyä asiat just sillä omalla tavallaan. Jos sä kamppailet löytääksesi tasapainon erittäin tärkeiden ihmisten kanssa sun elämässä, tai sun oman henkilökohtaisen tai ammatillisen yhteyden välillä. Nyt voi olla hyvä aika näyttää sun tuntemukset asiasta. Manifestointi miksi? Luvassa voi olla yhteenotto, joka johtuu sitä, koska kaikki haluaa johtaa, kaikki haluaa olla pomoja. Anna tilanteen hengittää. Manifestointi mindset. Sinun täytyy pysähtyä ja yrittää elpyä. Emotionaalinen uupumus on yhtä vaarallista kuin fyysinen uupumus, jos se jatkuu pitkän aikaa. Näe kauneus kaikessa elämässä, raikastaaksesi sydämesi. Ja manifestointiaffirmaatio on Love is all there is and I am love. Eli rakkaus on kaikki mitä on ja minä olen rakkaus. Eli hengähdystaukoja. Nyt meillä on kolme korttia, mitkä puhuu vähän tällaisesta hengähdystauosta. Onko joku tilanne tai asia jollakin tavalla liian herkkä, liian kireä? Joku tilanne, tämä voi olla vaikka joku projekti tai joku työ, perhesuhde, ihmissuhde, missä tahansa. Kiireistä vaan vai mitä? Mutta aikaa olla omassa rauhassa, yksin hiljaisuudessa. Jos asia liittyy sun elämässä hyvin tärkeisiin ihmisiin, kerro heille, mitä sä tunnet, mitä se on. Ja karsi elämästä niitä ylimääräisiä asioita, tavallaan kuori sitä, että sä löydät sen raan aion totuuden sieltä, sen puhtaan, sen sipulin, me puhutaan taas sipuleista, sipulin ytimen. Sen kaikkein olennaisimman. Katsotaan sitten energiaorakkelipakasta.
Mitä viestejä? Örvelöille, rakkaille, murusille. Mitä viestejä, neuvoja, ohjeita, opastusta? No, valitettavaksi. Hän tuli käänteisenä. Kolmas chakra, arkkienkeli Samuelle. Ja tämähän edustaa tätä solar plexusta. Ja kun hän tulee käänteisenä, se voi puhua jostain blokista, mikä on tuolla solar plexus chakrassa. Ollaan sitä täältä. Te saatte katsella häntä tässä nyt oikein päin, kun mä lunttaan teille tätä täältä. Eli kun tämä kortti saapuu käänteisenä, se puhuu niin kuin matalasta energiatasosta ja mahdollisesti jonkinlaisesta tarkoituksen puutteesta sun elämässä. Sä oot saattanut kokea tai tuntea olos hyvin jotenkin sirpaloituneeksi viime aikoina. Kykenemättä keräämään jotenkin sun levällään olevia ajatuksia ja levällään olevaa fokusta. Jos kyse on tästä, nyt on aika löytää sun oma keskus ja löytää tämä tämmöinen tietynlainen putkinäkö, kerätä ajatukset yhteen. Sinä voit valita tuoda elämääsi suuremman fiiliksen innosta sun jokapäiväiseen elämään. Pyydä apua arkkienkeli Samuelilta auttamaan sua keräämään sun omat voimasi ja pyöräyttämään käyntiin tämän sun elämän voiman dynamiikan. Kerää itsesi ja ohjaa sun elämän voima energia tai life force, elämän voima, elinvoima energia ja tuo eteenpäin tää innon asenne sekä sun tavoitteisiin että ihan sun jokapäiväiseen elämään. Eli löydä tämä into. Ja affirmaatio tälle kortille on, minun kolmas chakrani on auki sen täydellisessä terveellisessä tilassa. Minä sädehdin kirkasta ja elinvoimaista elämän energiaa. Minä tunnen innostusta kaikesta, mitä minä teen. Eli tuoda se elämän into takaisin, se valo. Ja miten se tuodaan takaisin? Se ehkä vaatii tätä tietynlaista omaa aikaa, tietynlaista eristäytymistä, hengähdystaukoa jostain tilanteesta. Jos sinulle tuntuu oikeasti, että sun elinvoima tai niin kuin innostusvoima, se on vaan jotenkin niin kuin ehkä sun täytyy viettää hetki aikaa itsekseen, että se palaa, se tulee se into ja voima ja uskallus taas siihen sun tavoitteeseen tai tavoitteisiin, mitä sä haluat saavuttaa ja myöskin ihan siihen jokapäiväiseen elämään. Katsotaan sitten kipperpakasta. Kaikki hyvin tähän asti. Mä en ole kattanut vielä yhtään tarottia. Mitä viestejä mun rakkaille örvelöille? Mitä viestejä, neuvoja, ohjeita? Oho. Monta. No otetaan ne monta. Siellä on bad health. Jollakin on saattanut, joku on saattanut olla ihan vuodepotilaana fyysistä sairautta tai jotain. Joku on saattanut olla ehkä jopa sairaalassakin vuodepotilaana kuitenkin. Olkoon tai fyysistä tai emotionaalista tai sitten vaan sitä tätä, kun solar plexus chakra ei toimi kunnolla tai siellä on tukkeumia, niin se siis on elinvoima. Eli sulla vaan on olo ehkä niin kuin väsymyksestä. Yleisesti vaan niin kun olo on voimaton, eikä ole elinvoimainen. Sitä nyt on saattanut olla joillakuilla. Ja sitten täällä on kosiskelua. Tämä voi edustaa kosintaa. Ihan reilua, vilpitöntä,
kosintaa romanttisessa mielessä, romanttisesta ja romanttisella kumppanilta. Tämä voi olla myös jonkinlainen kutsu tai kosiskelu esimerkiksi vaikka jollain työmarkkinoilla. Mutta kuitenkin tässä pidetään käsistä, kerrotaan tunteista, puhutaan tunteista, kosiskella. Tämä voi olla kosinta tai vaan ihan tunteista puhumista, tunteiden todistaminen jollekulle. Ja rakastavaiset. Siinä se on, eikö kaunis? Täällä on kaksi kyyhkystäkin ja nämä patsaat. No tämä puhuu rakkaudesta. Syvästä sielujen välisestä yhteydessä jonkun kanssa. Joku on saattanut kohdata tai tulla pian kohtaamaan tämän oman rakastavaisensa. Tai sä oot ehkä tekemisessä sun oman rakastavaisen kanssa jo nyt. Täällä on tämä bad health. Ehkä joku tarttee tai tulee tarttemaan tai on tarttenut tätä hengähdystaukoa, mitä täällä on, että pääsee tästä tilasta, tämä bad health, huono terveys, tänne päin. Jollakin tämä voi oikeasti nyt liittyä ihmissuhteeseen. Joku on tarttenut, joku tilanne, mikä on ollut ehkä jollakin tavalla liian herkkä, tai jotenkin on, joku on saattanut kokea, että itse hukkuu jollain tavalla siihen johonkin. Niin se hengähdystauko ja se oman ajan ottaminen on tarpeellista. Ja sitten täällä on talo, koti. Tämä on kokonainen talo. Tämä puhuu kodista, kodin määritelmä. Jollakin saattaa olla muutto, joko saattaa löytää oman kodin, uuden kodin, yhteisen kodin. Täällä on tosiaan täällä on tämä kosinta. Tämä voi olla myös esimerkiksi kosinta tarjouskodista, ehdotuskodista, ehdotusmuutosta, jotain tällaista täällä on. Mutta koti puhuu turvasta ja luotettavuudesta. Tässä on nämä portit. Tänne ei pääsetä ketään vieraita. Tänne tulee vaan ne tyypit, ketkä asuu täällä. Eli oli tämä sitten fyysinen koti tai ei, tämä puhuu ihmisistä ja yhteyksistä, kenen kanssa sä oot kotona, ketkä tuntuu sulle kodilta. Täällä on jonkinlainen ehdotus rakkauteen, jonkinlaista tunteiden puhumista, jollakin voi olla tapaaminen tai jonkinlaiset treffit, missä näistä asioista keskustellaan kuitenkin kasvokkaan. Ja täällä on kuitenkin syvä yhteys, rakkaus, ehkä yhteen meneminen, ehkä asioiden syventäminen, ehkä kutsu kotiin, muutto, jotain, mutta se on turvaa ja ihmisiä yhteyksiä, jotka tuntuu kodilta. Mutta ihka ensimmäisenä meille tuli tästäkin pakasta tämä bad health, eli tämä ei voi niin kuin olankohautuksella ohittaa. Ei varsinkaan, koska meillä on nämä kaikki aikaisemmat kortit puhunut tästä elinvoiman palauttamisesta, elämän innon, intohimon, myöskin seksuaalisuuden palauttamisesta. Teillä on ollut pitkä talvi takana, edelleenkin mä kuvaan tätä hyvin hyvin alkukeväästä. Niin meillä voi olla, monilla voi olla jotenkin nämä fiilikset, energiatasot ihan niin kuin nollissa. Asiat voi tuntua tosi ylitse vuotavilta, voi olla jollakin masennustakin. Jos sulla on mitään tämmöistä, niin älä jää yksin kamppailemaan, sun täytyy pyytää ammattiapua, jos koet sitä. Myös totta kai ystäviltä ja läheisiltä, ketä siellä on. Mutta karsia sieltä niitä asioita. Myöskin ehkä ihmisiä. Mitkä on semmoista turhuutta, mitä ilman sä oot luullut, että sä et mukamas pärjää, mutta sä pärjäät oikein hyvin. Jos tilanne on mennyt jollain tavalla liian intensiiviseksi, niin tämä hengittely, rauhassaolo, tilanteen välimatka, että tämä voi tapahtua. Tämä on hirvittävän tärkeää nyt selkeästi tässä. Mukalla on vielä tähän loppuun Tarot of the Heart. Okei, tämä on tarot, mutta tässä on tämä pakka, mä kutsun sitä rakkauspakaksi. Eli tässä on vaan suuren arkanan kortit. Plus kolme ylimääräistä korttia nimeltään usko, toivo ja anteliaisuus. Ja nämä on nimenomaan rakkauteen. Ja mä oon lukenut näitä silloin orakelikorttien tapaan, joten tää lasketaan
orakkeliksi tai tarotiksi. Eiks niin? Mitä viestejä rakkauteen mun murusille, ihanille, rakkaille, örvelöille? Siitä. Judgment. Tuomio. Uudistuksia. Henkiin heräämisiä. Unotan sekin täällä. Rakkauden tunnistaminen. Ja täällä tosiaan on viesti erikseen, jos sä oot ihmissuhteessa ja jos sä oot etsimässä rakkautta, mutta hyvin monilla totta kai on asiat siltä jää väliltä tai jotain hyvin sekavaa, niin kannattaa kuunnella kuitenkin aina molemmat viestit. Ihmissuhteessa. Kun katsot taakse nykyisestä ihmissuhteestasi tai nykyistä ihmissuhdettasi, kun katsot taaksepäin nykyisestä ihmissuhteestasi, se tuo sinulle fiiliksiä tyytyväisyydestä, kun sinä ymmärrät, että sä olet tehnyt oikean ratkaisun rakkaudessa. Tämä teidän aikanne yhdessä vahvistaa tätä teidän välistänne erityistä sidettä. Eli jollakin on tämä arviointi ehkä ollut, tätä tämmöistä arviointia, niin kuin täällä funtsitaan, yksityisyydessä funtsitaan asioita, mikä on essentiaalista, mikä on tärkeää sun elämässä ja mikä ei. Joku saattaa tarkastella jotain ihmissuhdettaan ja tulla siihen fiilikseen, että olet tehnyt oikean ratkaisun rakkaudesta. Ja tämä teidän aika ja kokemukset, mitä on yhdessä vietetty, ne vahvistaa tätä teidän välistä erityistä sidettä. Ja rakkautta etsiville. Tuomio tuo loppuja ja alkuja. Esittäen myös toisen mahdollisuuden ja raikkaan alun rakkaudessa. Sinä saatat tuntea vetoa ystävää kohtaan, jos se tulee rakastaja tai entistä kumppania, joka tulee takaisin sinun elämääsi. Mikä tahansa sinun tilanteesi on. Menneisyyden tarkastelu tuo sinulle kiitollisuutta rakkaudessa. Eli uusia mahdollisuuksia, henkiin heräämisiä, raikkaita alkuja rakkaudessa. Tämä on tätä niin kuin toipumista. Tuomiokorttihan edustaa tätä tuomiota, tai näitä tuomion torvia, kun meidät herätetään kuolleesta. Eli kuolema on tapahtunut joissain tapauksissa, jokin loppu on voinut olla. Se voi edustaa myös tätä huonoa terveyttä, myöskin tätä jonkinlaista tiettyä vetäytymistä tai yksinäisyyttä, myös tätä elinvoiman innostuksen intohimon hiipumista, mutta se puhuu tästä uudesta alusta, heräämisestä. Okei, nyt mun on, tässä on nyt vielä yksi ylimääräinen pakka, niin mä katson vielä langenneet enkelit pakasta. Sitten lopetetaan, eikö niin? Mitä täällä näkyy? Kenellä langennella enkelillä on viesti mun örvelöille? Mitä viestejä, neuvoja, ohjeita, opastus? Bael, numero 1, secrecy, salailua. Ja. Hänen elementti on tuli, planeetta, aurinko. Heitä ylläsi näkymättömyysviitta, jotta sinä voit edistää suunnitelmiasi salassa. Bael on kaikkein voimakkain langenneista enkeleistä tässä pakassa. Ja hän puhuu unelmien ja visioiden äänellä, jotka voivat välillä vaikuttaa päällekkäyviltä tai jopa käskeviltä, mutta ei koskaan epämiellyttäviltä. Baelin toteemieläin on
rupisammakko ja kissa. Ja joskus hänet kuvataan kolmella päällä. Rupisammakon, kissan ja ihmisen päällä. Niitä, ketä Baal suosii, siunataan näkymättömyyden lahjalla, mikä sallii heidän muokata ja järjestellä tapahtumia asioita heidän ympärillään ilman, että kukaan huomaa. Kestävyyden kautta voimaan on tämän kortin avainnuotti. Nyt on aika toimia discreetly, eli niin kuin silleen salassa, vähän piilossa. Ja uhrata nähdyksi tuleminen, huomatuksi tuleminen jollain tavalla pitkän tähtäimen onnistumisen vuoksi. Eli jotain, jonkinlaista, okei, niin kuin tämä sanotaan, tämä on numero 1, mikä puhuu uusista aluista. Eli tämä on hirveän voimakas ja vahva kortti, mutta se puhuu tietynlaisesta näkymättömyydestä. Kun sä oot etenemässä jossain asiassa, mikä tämä asia tai ajatus sulla nyt on, etene näkymättömissä. Älä pidä itsesi meteliä, älä huutele, älä kilju, että nyt mä teen näin, nyt mulla on tää homma, mä aion tehdä tämän. Vaan etene hissukseen rauhassa, koska sillä tavalla sä pystyt vaikuttamaan ja järjestelemään asioita sun ympärillä ilman, että kukaan huomaa. Ja mahdollisesti sitten alkaa kusemaan kusemaan juttuja sun puolesta tai yrittää jollakin tavalla puuttua niihin tai nakertamaan sun itseluottamusta tai jotain. Mutta tää on nyt tosi tosi tärkeä kortti tässä. Eli edistä sun suunnitelmia, etene näkymättömissä. Sekin puhuu täällä taas tätä tämmöistä itsenäisyyttä, vähän piilossa olevaa. Eli jonkinlaista vetäytymistä nytten. Toimi, koska tämähän on act, elementti tuli, planeetta, aurinko, eli toimimista, tekemistä kuitenkin, mutta katseelta piilossa, pitämättä suurta meteliä itsestäsi. Wow, mitähän sitä tapahtuu. No niin, tämmöiset viestit tuli nytten tähän ajattomaan tulkintaan. Kertokaa fiiliksi, kiitos, että jaksoitte mulkoilla taas. Ja jos et ole tilannut vielä kanavaa, pistä tilauksiin ja heitä peukkua ylöspäin, jätä kommentti. Sitä on mulle ihan hirveästi apua. Ei maksa sulle yhtään mitään. Mua pystyy seuraamaan myös Instagramissa ja Facebookissa Indigo Ilves Tarot. Instagramissa mä oon kaikkein aktiivisin. Siellä on muun muassa päivittäisiä kortinnostoja, mitä kannattaa tsekata, ainakin melkein päivittäisiä. Mutta totta mulle ihan äärimmäisen rakkaita. Me palataan taas. Pitäkää huolta. Moi moi.